Moi, tässä Johanna muuttosotkun keskellä. Ajattelin ruveta pitämään tämmöistä vlogia. Mulla on pidemmän aikaa ollut sellainen olo, että se voisi olla mun juttu, mutta en ole kuitenkaan tiennyt, että minkä takia pitäisin sitä. Että olisiko ne jotain hassuja hassutteluja, joita aina kuvaisin vai mitä. Mutta nyt eilen valkeni, että mikä olisi se oikea asia. Ja musta tuntuu, että voisin olla avuksi joillekin, jotka painii samanlaisten ongelmien kanssa, mitä minulla on ollut. Eli mä nyt 26 ja 12-vuotiaana niin olen sairastunut syömishäiriöön. Ja sekä sitten anoreksiaa ja bulimiaa ollut ja masennusta ja sen sellaista. Ja nyt tässä lähiaikoina yhtäkkiä on valjennut, että se on ohi. Että se sairaus on nyt poissa. Juu, pikku häiriöitä, mutta me jatkan vielä hetken. Elikkä niin, että minulla nyt on kokemusta vaan tästä omasta sairastamisesta ja parantumisesta. Mutta haluaisin kuitenkin jotain jakaa, koska varmasti on jotain yleisiäkin asioita, joita voi ymmärtää, kun on itse kokenut saman sairauden. Niin jos joku nyt katsoo tätä, niin jolla on jotain ideoita tai ajatuksia mun avuksi, että mistä olisi järkevä puhua, tai haluaa kysyä jotain kysymyksiä, niin mielellään tohon alle jotain kommentteja ja ideoita ja kysymyksiä saa laittaa, niin osaan sitten jatkaa johonkin järkevään suuntaan päin. Joo, mutta ensi kertaan sitten.